Nameplates of the Donut. Kohan ne se löydetään. No siellä oli se joku, mihin ei päässyt, mutta tarvitsi työkalut ja sitten oli se joku varasto, missä oli... Mä nyt tiedä yhtään. Eiku jaa, se onkin joku... Hetkonen, Oscar. Oscar? All right. Anna oli tuolla. tulin Big Ace. Joku Big Ace, siis toi hakku. Pikku se on. Haluat se varmaan olisi Sitä me ei saatu niinku... saatukaan, mutta se oli se... Siinä on joku, se menee varmaan ylös. Mikähän mennä ylös. Ei saada päässä. Siinä on ovi. Inspect. Tää oli se, missä olit varastot, avaroita. The Undertakers must store their tools in it. It needs a key. But it doesn't look that strong, though. Ei mitään taskussa. Käyttää. Oscar, I'm kind of lost here. No, I'm not. Leave me a second. Bullshit. Tässä on oltu. Se vaikuttaa siltä, mutta eihän... Eiku niin, joo. Mikä se X sitten on, mikä sitten eteenpäin oli? Täällä se pitää. Niin se pikkaksella avataan se lukko murrataan siitä häikämelisestä. The Undertakers must have forgotten it. Voiko sitä ottaa? Ei. The Undertakers must have forgotten it. It seems so old. This place must be centuries old. Tähän ei ollut pakko tehdä. Tämähän oli ekstra juttu, mutta en tiedä miksi me jatkettaisiin sitä. Siellä oli joku. recognize some of the names here. Pretty interesting. But I should get back to what I was doing. Tos kyllä ei nyt ole enää tehtävää tällä puolella. Alpa sitä I kysymysmerkkiä. have to find the path back to the entrance. I should be able to ask Oscar if need be, right? Ehkä sinne ei sitten mennä vielä. Ehkä sinne palataan myöhemmin. Mikä laitetaan nimeksi otsikolla? Hautausmaa hautui. Kun sä sanoit niin. Niin sanoin, mutta Joo, se ei ehkä ollut. näytetään, että me ei olekaan ihan pitkään tällä hautuumaalla. I need directions, Oscar. All right then. Mä en hämää toi. Pitääkö me kattoo se paikka? Mikä paikka? Tämä. No eihän se mitään haittaa. Ei näihin peleihin tehdä turhaa funktioa. Ja varsinkaan mitä... Se, että kun tässä voi palata näihin paikkoihin myöhemminkin, niin voiko se olla joku sellainen, mitä teet pitää myöhemmin sitten? Anna. Anna oli tossa. Ehe. Anna oli Dead tossa. end. I'll have to go back. Se oli mun mielestä Xn kohta. Can you tell me where I am? Annahan oli What'd she tossa. do without me? Eikö toi ole eri? Toihan ei jatku, tossahan ei ole mun mielestä... Niin se on varmaan toi X, että siitä ei pääse. Se on Eikä kuin maamerkki. niin, että tosta kohtaa tiedetään, että tossa... Mistä löytyy avain? Raikas leijona.
Observe. Impossible to get through here. Better find another way. Pickaxe, mutta sitten kuitenkin se ei ollut se. On X. Niinku se deodorantti. Riippuen sitä, mihin olet menossa. No mä oon menossa sen Oskarin. No. Tämä kamera koko ajan vaihtaa suuntaa. Siinä häviää orientaatio kyllä hyvin tehokkaasti. Pallokyyti. So, the bag again. I know, Oscar. I know. Obviously, you do not, Kate Walker. Oh no! No niin. Hautausmaan hamsterit jatkaa sittenkin. What is it, Kate Walker? The gates, they just closed. Oh, there must be a mechanism to open them somewhere. Minä mietin, että ei voi olla niin, että sillä ei ole merkitystä. Nyt se varmaan saa sen pickaxen sieltä sit. Nyt meillä ei enää Oskaria, joka keuvoo, missä mennään. Nyt pitää tietää. Perhana tuolta takaa. Impossible to get through. I'll have to find a way to go around it. Sitä Oskari voi jättää. Round and round. No, mutta se pitää ottaa mukaan se Oskari, että löytyy reitti ulos. Mä menisin hakemaan, katsoa nyt sen pickaxen. No alas ja sitten. Pickaxen menisin kahtomaan, niin Xin. Pickaxen, Xin. Pääses. Et sitä välistä. Ylöspäin, ylöspäin. Pitää aina välillä vähän hassusti ohjata sitä. Voit pitää pohjasta nappulaa sitten nyt ohjelmasta. Niin mä oon tähän asti pitänyt, mutta kun tää ei nyt. Minä. Ehkä se ei tullut nyt sieltä. Ota, mitä nyt kävelee. Ehkä se menee suoraan sinne, minne ollaan matkalla. Ehkä. Nyt se suuttuu ja kävelee itsekseen. Siellä oli se eiksi. Se ties mihin. Se on, niin, juus. Aha. Nyt siinä oli observe. Et siellä on semmoinen. Ai siellä. Can you bring that pickaxe closer, Oscar? Aha. Of course, Kate Walker. Oli. Mutta se seinä ja se. Siitä oikein jalle. Hopla. Sitten sinne toolshediin. Mulla sitä avainta ei löydy mistään, vaan se on... Mä luulen kans, kun se oli silleen, että tässä ei ole ihan hirveä. Mut niin sen takia se ei saanut sitä, koska Oskari. Ja vist. Go down. Mä en muista, missä se Jedi oli. Go down. Tähän tunneliin tappelee zombeja. Rake. Tullut siihen kohille. Vierähän se lyö.
Ja se, missä se on se käsi? Joku vesi. Kampi. Looks like it's compatible with a bigger mechanism. Päästiin äskeiseen peliin. Ja edelliseen peliin. Teillä ei ollut muuta. Ei näköjään. No mihin kampi kuuluu? Voidaan kuuluuko sinne porttiin sitten? Löyttiinkö mitään joku semmonen ovi jostain? Se näyttää kymmenysmerkki tai i. I should be able to open the cemetery gates with the crank I found. Indeed. That crank looks like it matches the opening system next to the gates. Kävelköön nyt sinne. Ei kävele. Nyt jos sä et täällä ollut se. Siinä toiseen suuntaan. Tänne päin. Niin. This mechanism, it seems connected to the gates, but I can't reach it from here. Oscar. Closing time, huh? What am I supposed to do now? Sleep in a vault until morning? Kun näissä on se jyys. This mechanism, it seems connected to the gates, but I can't reach it from here. Ja mitä muita palluroita olisi? Niin joo, jaa, niin tietenkin joo, se pitää mennä sen alapuolelle. Se vielä pidemmän. Tai juosta. Awkward pyörittää Eikä ole ihan turvallinen paikka, jos menee ovi kiinni tuolla. Tuplaslikkaiden, niin se juoksee. Tai vähän hassu putsella tämmönen niinku tähän väliin tommonen. You seem disappointed, Kate Walker. About what? Well, correct me if I am wrong, but the fact that Dana Rose lost her baby and became sterile disproves your hypothesis that there can be a family link between you, doesn't it? You're not wrong, Oscar, but I'm just stupidly over-optimistic. I wish I were like you and not controlled by stupid emotions. Nice of you to say, I guess. Sorry, Oscar. That didn't come out so well. Edelleen juoksuttaa sitä, niin ei tarvitse. Are you all right, Miss Walker? Back-nappulaa tuolla alhaalla. Piti kokeilla. Ja otetaan riidin siitä. I'm very sorry to have brought you such bad news. Let's take the tram back to the guest house, Miss Walker.
Teetään ratikka. Teetään minkään näköistä vanaa taakseen tuo ratikka, kun tuli tuolta. Se on tommonen 15 hengen. No ei sinne kauheasti mahu väkeä. Varmasti olisi turistinähtävyys tollanen. Ehkä en ole kuppasessa kunnossa tässä. Joku puolisen tuntia vielä pelluuttaa. Ja... Tai siis se soiva hetki. Laittaa säppiin. Oi. What about that mission Dana led with Leon's resistance? Ja ne sanoi, että myrskyn jälkeen It didn't turn out well. levin kirjeestä Actually, that's tulen the reason I heitin left sen. London to be here. Oh? Yes, just a second, Miss Walker. Where did I put it? What with this blasted storm? It's all over the papers. Here, have a look for yourself. Storm. Excavation work at Devil's Pass has been interrupted. An unexpected storm has obliged the Council to remove the bodies trapped in the ice since the Second World War and to move them to the Silberspiegel refuge. Those frozen bodies near the refuge. I heard about them just yesterday. Do you mean... There has been no formal identification yet, Miss Walker. But it's Onko plausible. toi lappu nyt uusi vai vanha? Leon, at least, Onko se niinku is sitä... among those bodies. Tuo lappu oli uusi. Niin, että se oli niinku 2000-luvulta. Niin, että ne oli löytänyt ne hommiin. What happened to Leon? According to the testimonies I've obtained, Leon was killed on that mission. The Foreign Office tasked Dana to lead an avalanche, apparently. I am one of the few people still alive to be able to identify him, which is why I'm here. If it weren't for this bloody storm, it would have been done today. Do you think Dana could be among the bodies? I suppose it would be logical. It would explain why I never saw or heard of her again after the mission. Yet, according to some witnesses, Dana survived the war and indeed helped resistance fighters from Wagen until the liberation. But if those testimonies were true, then Dana vanished after the war. What about the other bodies? According to the medical examiner's office, in all, 3 bodies have been extracted from the ice. The one presumed to be Leon, and 2 others, a man and a woman not yet identified. I see. Try to stay positive, Miss Walker. Only a visual identification will allow us to be certain. We can go as soon as this storm's over, probably tomorrow or the day after. Right.
Olisi liikkuva ja sinne ovelle aikaisemmin, jos on noin hidas kulkemaan. Se... Walker, we've arrived. But you're not coming, are you? Myrskyn suojaa nyt sinne. Well, Miss Walker, you might not be related to Dana, but you bloody well certainly remind me of her. Se tommonen robottikuski tietää, koska matkustajat Mietin on ihan samaa. noussut laitteesta. Ja se tietää jäädä odottamaan tuohon, että Mietin ihan samaa, kun ne jäi sinne istuskelemaan, että mistä toi tietää, että milloin on lähtee. mistä toi Dana nyt oikein jatkaa. Katsotaan. Pisararata, niin ja se nousee sinne ylös. Ja roskis. So, instead of waiting for Otetaanko tommonen teräksinen Hommataan. käpysiili? Joo. the bodies I might add that were trapped in Näillä keillä hyvä, kun se voisi halia, kun se olisi kylmä. Voi. and by extension me are going to climb up the mountain so you can identify them yourself. Henkilöt, joita se ei koskaan nähnyt. But I've just got to be sure. Because if one of those bodies turns out to be Dana, We'll have no more trains to chase. Mene nyt! Ratikka on siinä huvikseen seisomassa. Saatte pakkia tossa vielä. Aha. No, ruumishomma jatkuu. Mikä? Inspect the common room. It looks like it's holding up, Ah. despite the storm. Silloin kun mentiin ennen kerran tuosta katsomaan, ihan varma, että tuohon tulee joku tehtävä, niin se tulee varmaan sitten myöhemmin. Aha. Tärkyy jossain kohtaa. Katsotaan mitä ne tynnyrit oli siinä Odotetaan alhaalla. sitten kohta. Otetaan se olkkari ensin. Rahvaan huone. Niin. no one here? It's not that late. I'd have thought Demoiselle Lenny would still be up. I believe that old people retire early, don't... No time to explore the refuge again. I need to find the frozen Yeah. bodies. I was hoping to find Demoiselle Lenny here. A photo of Leon on a ship. Must have been taken during his return from Baltayar. But I still can't figure out how he survived the winter while he was on the run over there. Lenny also had that newspaper clipping about Leon. Looks like the old girls built a veritable shrine to him. Näin. Demoiselle Lenny had tea with someone. Maybe with that alpinist guy. Another one of those. Ka se Horsti elossa. Mikä se oli se? There's something truly A odd natsi. going on with Demoiselle Lenny. I really ought to have a little chat with her.
But before, the bodies. They are all that count. Et vois odottaa, että se myrsky vähän helpottaisi mennä sitten katsomaan podeja. Look, Oscar, a distant cousin. What are you talking about, Kate Walker? And why are you laughing? Is it? Too small for a door. Pyörittää. Oi. Toisella korvalla. Se oli Tommonen avain. Tää nyt. Alla. Mikä se toinen pillukka? Eikö se ole se tikko? Tikkakoski. Kävin hakemassa avaimen pöydältä ja... No olihan siinä, että saattaisi jos se Leni ollut paikalla, että olisi sukuttanut sitä. Lenita paikalla. I don't think it's cold enough for fuel to freeze, but maybe someone should store it inside, just in Eikö case. sä huudat, kun sä oot yksinäs siellä? Eikö nyt rappuset oli varmaan se toinen killukko, mikä se on? No senkohan siellä... Eikö tuolla ollut toinen paikka, mistä pääsi alas? Mutta se rappusen toisessa päässä oli Niin. portaat, tai siis taas on toisessa päässä. Niin, kun eihän tää nyt niinku... Siellä seisoo joku se päädys. Are you sure you want to stay under the storm to see the bodies, Kate Walker? They'll still be here tomorrow, you know. Maybe, Oscar, but I can't wait. I've just got to know now. Pimeässä ja... After lookout post. Hardly surprising with this blizzard. Somebody's put the cap back on. Darn it, of course I need a coin again. Pitäisiköhän tonne kattoo? Jos sulla on kolikkoa, niin... Sitten puuttuu se käppi. Eikö sen saa... Niin se tuli tosta se. Päivä, elle. Sopii tämmöiselle kelille. Et kun löydetä, että hätää nyt enää mitään. Markka ihan Aiko se oli euroaika 2005? Devil's Speak, eikö se siellä pitänyt olla se? Ei siitä voi ottaa kuva uudestaan. Ota sitten Devil's Speakista I'm kuva. not gonna get a decent Aha. photo in this weather. Oliko se Devil's Valley, missä se oli se? So that's where the avalanche happened that's supposed to have buried Leon during the war. Probably during the operation Junta spoke about. The one Dana was supposed to oversee. I need to find out what happened to her. That's where the bodies were found. Pitkä matka. Siinä ne olikin. Niin. Who is this guy? Se on ilmeisesti Frozen Body, kun se kerran... Oh, it's the frozen bodies from the Devil's Pass. The forensic team had to bring them up here because of the blizzard. But the Hey, generator Ranskalainen. shut off. I'm concerned it could damage the bodies. Where's Demoiselle Lenny? Oh, in her room, resting. She... Missä on Pipo? Right after the forensic team Epa. left for Wagon. Jeez, what happened? I'm pretty sure it has to do with the bodies. I mean, she was staring down in that direction for, well, all the time, and then
when they brought them up from the Devil's Pass, it was like she had seen a ghost or something. It was almost As if she knew the departed. What? Is someone taking care of her? Oh yes, don't worry. She's with that hermit who brings her wood and provisions sometimes. Okay, in that case, you go back inside. I'll take care of the generator. Are you sure? Positive. Oi. Go on. Tulee pipoa päässä. Mm. Tulee I need to tosiaan check something hanskoja. in the tent anyway. No mitään. Ah, There must be something missing here. onko se avain siihen? Ei kun näyttänyt siltä, että se kuuluisi tommoseen. No, I don't think so. The gas tank's empty. I better find some fuel so I can turn on the generator. Didn't you come across a jerry can earlier? Better go check it out. Yes! Thanks, Oscar! Mitä se code on? No ihan sama, missä järjessä haluat. Look, Oscar! The bodies must be over there! It's too dark, Kate Walker. Niin, We tarvitsee should se find a way to look generator. Se on ollut siellä Se on siellä rappusta. Alla. Niin. Rapuisten vieressä. Generator, pensöölö. Noniin, myrskyssä eksyy helposti. kyllä. Sen jälkeen on lisää myrskyä. Looks like this one's full. Jos hyvä, kun siinä on useampi kanisteri ja sitten jos sieltä olisi observe, niin saattaisikin tyhjän kanisterin sieltä. Tosi kyllä se paino se tuntisi, että Kyllä. Se ei olisi kovin observant, jos se Mistäkään se avaimen löytää? vilken avain Mikä tonne nyt menee? sinne. Tonne. Se ei mitään avainta vie. Se oli vaan se. Eikö siinä ollut se... Sille hanskoja. Jaa. Se on kova tyttö. Se kuule tarvitsee toisenkin totin tän jälkeen. Tarvitsee amputaatiota tämän jälkeen, kun ne paleltuu ne nakit. Se voi olla. Tiedätkö, kylmä arkaksi tulee. Kato, tänne tarvitsee There must be jotain. something missing here. Ei pistä se korkkia kiinni. Ei niistä mikään käy syy. Mä ajattelin, että mulla olisi ollut vielä se kränkki. Ränkkiähän jäi sinne porttiin. Niin jäi. Ei se nyt Ei se päkä. nyt mene sinne. Ehkä se pitää sisältä katsomaan. Tässä oli joku. Lenny's left her lookout post. Hardly surprising with this blizzard. The bodies are in that tent outside. Siinä on joku. Eikö se ole se lappu? Valo. Pitäisikö nyt käydä katsoa se toinen generaattori? Oli siellä alhaalla. Vai mennäänkö ylös? Käy kattoo kauan. No time to explore the Ei refuge mennä again. kattoo kauan. I need to find the frozen bodies. Takaisin sateeseen astelen. Tuli vähän lämmittelee käsiä ensin. Maalta pistän nahka, ei kun siis hanska kätösiin.
Aika varma, että se ei siellä generaattorilla ole, mutta käydään kurkkimassa. Ja mikä moottori se oli täällä. Joo. Kato nyt se rinkula, mikä siinä on. Tämä on vaan se katsomisrinkula. It looks like it's holding up, Ah. despite the storm. Mitäs hintti sanoo? I hope the key we found opens the storage box on the generator. You'll just have to try it, Kate Walker. Storage box near the generator. Eli generaattorin luona oli joku boksi. Ah, Emme pyyritelleet tarpeeksi ahkerasti. emme. Juoksutaan nyt tuolla säälittää, kun se on Lenny's left a pakkasessa. lookout post. Yes, we know. Hardly surprising with this blizzard. Ääntele sitä enemmän. Siellä on... Siihen menee avvain. Voi vähän jotenkin awkwardi pyörittää tota. On. Rank. Ugh, dry biscuits. Wonder how long they've been there. Must be to crank up the generator. Kansi kiinni. Ettei saa. Ärsyttävää. On. Lisää ärsyttävää liikettä. Nothing. I must have forgotten something. Joku tulppa tai joku. Oh. Nothing. Speak to me, Oscar. This button must have turned on the generator, Kate Walker. But you still need to use Honey. the starter. Okay. Rinkula, Thanks, rinkula. Oscar. Rinkula. Pyörä uudestaan. Tutkimaan kumeita. Anna sitten podiseen jälkeen voidaan ehkä siirtyä tutkimaan jotain muuta. Tutkimaan omia ruumiitamme Ne. suihkun muodossa. Se on vähän huono tutkimusvälineenä se suihku. Forensics Institute of Vagen. Tishesh. Vaan. That's not Dana in this body bag. Olkaa aina. Katsotaan riidiset. Harold Exner. Kukas se oli se, kuka ammuttiin vahingossa? Ei kun se löi sitä En muista. Nappula. päkki. Se on niin. Leon. It's as if he died yesterday. Like in those stories where people are found perfectly preserved in ice for decades after being carried away by an Etkö avalanche. nyt liian nyt se sulane? I Oli. believe he's been dead for over 60 years. That's quite amazing. And grim at the same time. Ei siinä ollut. An unidentified blonde woman in her 40s. Paljon That can't be vanha. Dana. Tähän värjäs tukkansa. Mutta ei se silti ollut 10 vuotta vanhempi kuin... Ei ole mid 40s, niin
Niin, tää on ennen sotaa jääneet jäätikölle. Ei paitsi, että se on myös 840 Niin. sodan aikana. No joo, mutta että ei se 40 vuotta. Dana's body is not among those found with Leon's. What a relief. Now that that's cleared up, Kate Walker, maybe we should take shelter within somewhat more solid premises. Right. We should go and check on Demoiselle Lenny and the ref. Tää kun tämmönen pohdiskelee, se kävelee edes takaisin ja miettii asioita. Looks like the rescuers left in a hurry after they moved the bodies here. Muovilapio. Surprised by the blizzard. Oh. Perinteinen kola. Mä klikkaan, niin se juoksee sinne. Vähän kiire sulla. Hylymä tulee, mulla ei ole vaatteita päällä edes. Ja hanskoja kädessä. Ei ole hanskojakaan. Nytkö saa Leniä häiritä? Demoiselle Lenny is resting upstairs. No, mutta näköjään ei. Muistatko missä se oli se sen? En. Sillä paljon voi olla paikka. Se on siellä päädyssä, sitä välistä. Hello? Sir? Are you sure you want to follow that Yes. individual, Kate Walker? I don't think he looked threatening. Rather the opposite, Oscar. Sir? Se oli kyllä naisen figuuri, mutta Patriarkaalisesta yhteiskunnasta turvallisen seurakunnassa, että näin. no se. No sir, madam. Excuse me, person. What have we got here? Ei kun se on se apinamies. Tosiaan ei sekään kuin varmaan elossa on se sama apinamies. Se figuuri oli vähän semmonen. Oli. Toisaalta se toinen apinasetä tai täti oli kyllä. Ei se voi olla se apinamies. No kyllä This se voisi olla. portrait, it looks like Leon. Just niin, siitä tunnisti. Niin, kyllä. On se se. Style reminds me of that other portrait of him that he described in his letter from Baltayar. The one made by the... Rillit. Hello sir. Ei kun woman, ei kun lady. the Go-Rune. No, not Dana. She's old, like me. I'm Kate. Kate Walker. Kate Walker. Yes. And you're the one that Leon saved during the Origin expedition a long time ago, aren't you? Yes. The On äiti käynyt Go-Rune from hakemassa. Baltayar. Well, Ehkä ne you've palaa. come a long way, Mr. Ludwig. Ludwig Hardtack. Well, Mr. Ludwig, if you don't mind my asking, what happened when you and Leon returned to Ostertal to join the resistance fighters? And how did you meet Dana? Se tupakiksi tai sikariksi. Apinoitahan on siis ihan semmosia niinku oikeita apinoita on opetettu Kyllä. polttamaan. Leon. My brother. Joo, ja sitten ihan ne These drawings, villiapinatkin, mitkä on siellä kaupungissa, niin aren't they? matkii turisteja. Hmm. Looks like a river,
And that little figure looks wounded. Is that you when you met Tikkuukoista Leon tiedät and the tommosta. scientist from the Origin expedition? Yes. On kyllä suplikki kaveri. Oh, That person in the middle of the others. Ne kuin who's in juoksijoita. the other Tai paintings. go-runsit. That's On. Leon, isn't it? Yes. Leon. That group. Is it your tribe, Mr. Ludwig? Yes. So you all live together in a cave in Baltayar? Right. So you and your tribe took Leon in after the death of Reinhard Berger in 1937. That's how he was able to survive the winter in the mountains. Then you went with Leon when he decided to return to Vagen to join the resistance fighters? Mm-hmm. These combat scenes, are they of the liberation of Vagen? Before. During resistance. Had Dana already joined the resistance operation by that time? I mean, by the time shown in the drawing. No. Later. The blonde girl with you and Leon can't be Lenny, right? Yes. Lenny. My sister. I knew Lenny was a resistance fighter, but she never told me she fought alongside Leon, let alone you. She even went as far as saying that she never saw Leon again after 1937, when they all met at the refuge with Dana. Why would she hide something so important? kun sä oot ulkopuolinen, että tulet täysin tuntematon tyyppi, joka tulee elämään. Time to check on Lenny. Come, Kate Walker. Sitähän joku kuikuili I think it was Leon's. kateen silloin, kun se käveli sinne tänne ekan kerran. Niin siellä Ei oli. puistikossa juoksi joku. Ei siinä. Ei kun tää oli toinen tehtävä. Ei! Boom. Detonating wire, just like in the old movies. Super tärkeä. Niin. Weapons. Must have been here since the war, I guess. Nyt. Sitä. Urhaaja. Mountain murderer. Some kind of map. Looks like the Devil Pass to me. Could Hän on all simppeli those kartta, en tolla marks kyllä indicate osaisi. where the Goran searched for Leon's body? This symbol looks like a warning. Kädenjälki. These must be plans for secret operations. Must have been some kind of a headquarters here.
Maybe for local resistance fighters such as Leon and his group. So much happened to the Gorun since Leon found him in Baltayar. What a life he had. But there are still so many gray areas. I need to learn more from Demoiselle Lenny now. Mä vielä Lenin luokse. Käydään Leninin luona. Koulukaveri. Se sama. Tässä pelissä. Kyllä varmaan. Ah, Fräulein. I knew you would be back eventually. Judging by your face, you and Ludwig already met. We have. And it raised a lot of questions about you. About what you said to me the first time we met, and about what you didn't say. Of course. You can run from your past, but never truly escape it. Huh. But you already know that. Don't you, Fräulein? I want to understand Demoiselle Lenny. I'd like to understand why you didn't tell me about Leon's death, about fighting with him in the Resistance, Kysynyt. and about the Gore, and about Mr. Ludwig. It would have saved us both so Van much time and effort. Beethoven. Radiossa. Because it would have only begged questions. Questions which lead to events that I've never spoken about to anyone. Not even to you, dear Ludwig. Lenny. Still, I suppose it doesn't matter now. Perhaps it's time I confess my crime. Tarkkaan tehty korvakoru. What are you talking about? Se on lukitus. It was the best years of my Lenny. life. Joining the resistance, unlike my coward of a father, and fighting alongside Leon after he miraculously got back from Baltayar with Ludwig. It gave me purpose. Tässä Sanoisin kanssa, että tää voisi kyllä olla ihan... aika pitkiä nämä On. jaksot, niin jatkamme tästä ensi kerralla. Kuulostaa. Leon was a terrific leader. I could feel he was finally taking me seriously, especially with Dana being missing. I knew he was still in love. After all, didn't he cross the globe to rescue her? But we all thought he arrived too late, that Dana had died with her parents during the pogroms. So I believed his mourning would eventually come to an end. And that's when Dana fell from the sky, literally. Dana was sent by London, right? To oversee that operation led by your resistance network. Joo, sehän näki sen Exfiltration of a civilian to Switzerland, koodin. if I recall correctly. Indeed. But Leon never told us that Dana was involved. Maybe he was afraid to believe it himself. Seuraavaksi Leonia tai Danaa. Kuka sanoo, että voi ottaa kädet? Ai se, että siinä... Oi sun... Säikähtää jo laukaisee.
Niin. Pistää se pois, että se pysyy. Ainakin varmistin. Kun pitkin toi Leon tuli tota vauhtia alas. Hyppäs. Se voi olla. Hyppäämällä pääsee nopeasti alas. Pääsee. You should have seen them, Fräulein. It was as if they had never left each other. Do you know if Dana ever mentioned a child? Maybe they were planning to have one in Baltaya, who knows? In Baltayar? Yes, that's all they ever talked about. How they were going to live over there after the war, along with Ludwig and his tribe. But it was to be just another broken dream. Et sormet. Oh. Oli hyvä kaivaa nenää. Enää nyt ei niin hirveän. Kyllä tää korva on sama. Ensin sanoit, että siitä olisi tullut hyvä pianisti, mutta sehän oli soittipiani. Ehkä just on takia. Right. I should call London now. My radio's downstairs. Tässä meni siellä call. London. Mä ajattelin, että siis London call. Siitä me haisee toisinpäin. Yes, pistä kiinni. Quit game. Quit game ja jatkamme seikkailua eräänä toisena päivänä. Joo. Otti rallaa ja